Eli olen Pohjoisen Miika, karstulalainen kiinteistöpalveluyrittäjä. Karhus Oy on meidän yhtiö ja meidän yhtiö tuottaa laidasta laitaan palvelua siivouspalvelusta tekniseen kiinteistöhoitoon ja sitten lisäpalveluna tuotetaan muun muassa maanrakennustöitä, kaetaan pihapuita, meillä on vaihtolava palvelu oma. Että niin lähtökohtaisesti meillä on kiinteistöpalvelu, mutta sitten ollaan haluttu venyttää sitä palvelua sitten, että meiltä saa saman katon alta mahdollisimman laaja skaala palvelu. Meillähän on hyvin vahva yrittäjätausta on kotona, että isä on aikanaan pyörittänyt kirjapainoa parisenkymmentä vuotta ja sitten molemmat velipojat on sarjayrittäjiä, että on useammassa yrityksessä mukaan. Että sinänsä se yrittäminen on ollut hirveän luontainen tapa lähteä sitten töihin, että kun jotenkin aina on ollut semmoinen vähän keskivertoa parempi työmotivaatio, että on viihtynyt töissä ja on tykännyt tehdä ja pienestä pitää on kaikki vehkeet, koneet ja laitteet kiinnostanut, niin sitten semmoinen kymmenkunta vuotta takaperin tulin tänne kesätöihin ja siitä asti on enemmän ja vähemmän koko ajan ollut täällä töissä. Ja olin Jyväskylän ammattikorkeakoulussa, olin sähköinsinööriksi lukemassa, mutta ei se koulunkäynti oikein alkanut sitten maistumaan sielläkään. Ja sitten avautui semmoinen mahdollisuus, että olisi ollut mahdollisuus ostaa tämä silloinen siivous- ja kiinteistöpalvelu Sillanpään liiketoiminta. Ja siitä sitten saatiin yrityskauppa sovittua ja nyt on kohta kolmisen vuotta sitten vetänyt tätä entistä työpaikkaa. No Karstulassa on kyllä mukava olla yrittäjänä, että täällä on monia hyviä puolia. Täällä on ensinnäkin tosi tiivis yhtenäinen yrittäjäverkosto. Hyvin paljon niin pystyy tekemään alueyrittäjien kanssa yhteistyötä ja paljon esimerkiksi naapurikuntia on saanut sitten kuskata mukanaan, missä meillä on ollut työmaita, niin täältä omia yhteistyökumppaneita. Että siitä on ollut selkeä hyöty. Ja täytyy esiin nostaa vielä sitten Karstulan kunnan kehittämisyhtiö, joka yrityspalveluita järjestää täällä. Että sieltä kyllä saa tosi ammattitaitoista ja hyvää apua. Että esimerkiksi meidän yrityskauppaan, niin sillä oli kyllä merkittävä osa sitten sitä yrityskauppaa tehdessä. Nuoren yrittäjyyden kehittämiseen, niin kaikkein paras konsti olisi se, että niitä nuoria vaan aktiivisesti sisäistettäisiin mukaan siihen työelämään. Että jo pienestä pitäen olisit töissä ja itse tienaisit ne omat rahat, niin kyllä se on kaikkein paras lähtökohta oppia sitten siihen yrittämiseenkin. No yrittäjyyttä kun aloittelin, sitä siinä sitten pallottelin sitä asiaa, että onko tämä oikea ratkaisu, niin oma lähipiiri, jossa on paljon yrittäjiä, niin sieltähän totta kai sai hyvin tukea siihen, että ilman muuta. Ja sitten kun alkoi osoittautua, kun käytiin läpi talouden lukuja, että tämä on ihan kannattava toiminta, että tähän kannattaa alkaa, niin kyllä se sitten aika nopeasti se realisoitu, että no katsotaan mitä tästä tulee. Ja tätä nyt on kohta 3 vuotta pyöritelty ja vielä jos muutaman vuoden pyörittää, niin sitten voi siirtyä eläkkeelle, että katsotaan sitten mitä keksii. Että ei tämä siinä mielessä oikein on tykännyt, kannatti lähteä.